minä katson japanilaisia piirrettyjä. Ei mihin, ja mä oon 14. Samoja 18. No, mä luen mangaa ja katon sitä animea ja mä oon oikeastaan alkanut piirtää sitä ja mä oon kaverin kanssa alkanut tehdä animaatiota. Mä luen mangaa enimmäkseen ja välillä tulee animea katsottua, jos joku mielenkiintoinen. No mä oon niin kaverin kanssa ajatellut tehdä sille, että kun mä soitan pianoa ja hän soittaa kitaraa, niin ollaan ajateltu laulaa jotain biisejä silleen. Eli jossain vaiheessa tulee myöskin jotain animesta tulee jotain biisejä laulettua. Toni, olen noin 21-vuotias. No, luulisin, että yleensä mä päivässä katson ainakin animea. Mä yleensä katson pari jaksoa päivässä. Mitä nyt tulee suoraan Japanista. Ja sitten mä katson hyvin aktiivisesti. Ja silloin tällä mä katson vähän vanhempiakin anime-sarjoja sillä, että jos on jäänyt ohi. Se ei ainakaan rajoitu mulla pelkästään animea. Mä myös luen aika paljon mangaakin ja jos varat silloin tällöin riittää opiskelijabudjetti, nyt on vähän niin kuin on, niin saatan nostaa myös näitä oheistuotteita, figuureja ja muita. Varmaan 300 € tai ehkä vielä enemmänkin, se on vaikea mennä arvioimaan. Joo. Se on kyllä hyvin paljon mennyt kuitenkin. Joo, mä oon Inka ja täytän 17 vuonna ja opiskelen lukion ekalla. Oisko tää mun 9. koni? Et mä kävin ekassa konissa olisiko ollut Anime Con Kaapelitehdas 2009 tai 10. Ja no mä menin sinne ja sit mulla oli parin vuoden tauko, kun ei rahaa riittänyt ja äiti ei päästänyt, koska olin vielä niin pieni. Ja niin, nyt on käynyt silleen 3 kertaa vuodessa vaan. Kaikki koneet on siis jotenkin tosi kivoja, kun ei oo niinku silleen ikäerottelua, että kun täällä on tosi pikkusesta lapsesta tosi vanhaan, niin se jotenkin on mukavaa, siis kun yleensä ihmiset liikkuu oman ikäistensä kanssa ja se on niin. No yläasteella meillä oli tämmönen mangapöytä, mistä ihmiset ei hirveästi tykännyt, mä olin osa siinä, mutta en mä tiedä, mä olin jotenkin tosi sopeutuvainen ympäristöön, joten siis mut otettiin ihan hyvin mielin vastaan, vaikka mä nyt katoin animea ja luin mangaa ja olin vähän sekaisin, mutta siis en mä tiedä, oon mä tullut kaikkien kanssa toimeen, ei mulla ole mitenkään erityisesti pahasti sanottu siitä, että nyt olen otakun puolikas. Niin, ihmisen pitää lukea mangaa ja animea, siitä saa tosi paljon irti ja siinä käsitellään oikeasti niin kuin syvällisiäkin asioita. Et kunhan sen vaan tajuaa sen viestin siinä hommassa, niin siitä saattaa saada tosi paljon irti, että se ei ole vaan niin kuin sarjakuvaa välttämättä. Terve! Johannes Myllyniemi tässä ja mä oon tätä animea katsellut semmoset sanotaan nyt 10 vuotta ja on sitä tullut jonkin verran katsottu, että mukava harrastus ja itselleni on alkanut tää anime-harrastus 2000-luvun alussa tosiaan, kun Suomessakin pyöri Neon Genesis Evangelion itse syöllä niitä telkkarista ja sitä kautta se varmaan alkoi. Toki sitä ennenkin on joskus katsottu näitä niin sanottuja hopeanuolia ja Pokemoneja ja kaikkea muuta, mutta ehkä nyt semmonen, joka mielessä animessa oli tää Neon Genesis. Siitä se lähti ja sanotaan nyt, että netin yleistyttyä ja YouTube synnyttyi 2004 olisiko ollut ja sinne alkoi sitten virrata kaiken maailman animeen, niin sitten se lähti siitä. Ei sillä ole mitään väliä, että paljon on katsonut, ei se mikään mielipidemittari ole, niin ei mikään Anikin forum-aktiivisuuskaan, että jokaisella on omat mielipiteet, ne on ihan hyvät sellaisia. Mä halusin ehkä kaikille animeen vähän harrastelevimmille ja kaikille tämmöisille, jotka ei vielä päässyt ihan genreen sisään niin suuresti, niin sano ehkä jotain sellaista, että kannattaa kysyä noita vanhemmat ja kokeneet katsojat ja liittyä näihin My Anime-listeihin, vaikka se lista ei olisikaan mitenkään iso. Sieltä löytyy kyllä paljon sarjoja ja paljon ihmiset auttaa ja sitä kautta löytää paljon, ettei kannata hävetä sitä, että siellä on 20 sarjaa ja niistä puolet tätä shounen shaishea, mitä paljon täällä viljellään.
No mä oon Anni Ilona. Yleensä sanotaan Anni ja mä täytin just 13. Ylipäätään se on nykyään sellaista, että katsoo sitä animea ja lukee ja keräilee kaikkea tällaista staffia ja käy koneissa, juttelee ihmisten kanssa, hengaa sellaisten ihmisten kanssa, jotka pitää tästä samasta jutusta ja juttelee niiden kanssa. Koneista. Mä oon tutustunut, kun tykkää siitä yhdestä sarjasta ihan tosi paljon, niin siinähän tutustuu sellaisia ihmisiä, jotka tykkää siitä kanssa. Niin niitä muistellaan ihan kivoja, että sen suosikkianimen kautta on tullut tuttuja. No tietysti nyt perheenjäsenet ja sisarukset ja tällaiset niin on ihan ok sen kanssa, että vähän tukee ja sillai. Luokkakavereiden mielestä olen tosi outo ja kummallinen ihminen, jolla on tosi outo harrastus. Ja sellaisia, että vähän pidetään outona ja sellaisena. Riippuu vähän ihmisestä. Ihmiset on erilaisia. Riippuu vähän. On se silloin suht hyvin, että ei kukaan ole ihan niinku rakkaamaan sen takia, että harrastaa sitä. Anime on ihan, se on ihan tosi hyvä. Olen Elina Krajan, ikää 40 vuotta tällä hetkellä ja toistaiseksi ei vielä virallista ammattia, työskentelen kahvilassa tällä hetkellä. Ensimmäisen kerran varmaan törmäsin animeen totta kai jo Miyazakin kautta näin tämän Henkien kätkemän. Ja se oli kyllä tosi, ihan katsottiin vielä itse asiassa miehen kanssa että se kyllä teki lehtivettoman vaikutuksen. Me ihastui siihen maailmaan täysin. Että se oli niin jotain muuta kuin mikään Disney tai Pixar-produktiot, että se oli jotakin niin erilaista. Ja itse olen aina rakastanut kaikkea fantasiaa ja mielikuvitusjuttuja ja kaikenlaisia realismia ja kirjallisuuden lajina sovi minulle, vaan nimenomaan rakastan kaikkea fantasiaa, niin se iski heti. Ja sitten myöhemmin kun oli omia lapsia, niin hänen kanssa katsottiin varmaan. Mikähän me ensimmäisen kerran katsottiin, mutta sitten lopullisesti me molemmat hurahdettiin julkaistiin meille DVD Collectionin tätä Fruits Baskettia. Siitä se alkoi sitten. Sitten minun tyttäri on lukenut vielä paljon enemmän kuin minä. Hän kyllä katsoo sekä animea että mangaa, mutta minä pääasiassa sitten luen oikeastaan mangaa. Jotain muutamaa sarjaa seuraan. Ja ihan riippuvainen. Tykkään tosi paljon, luen kaiken näköisiä sarjoja. Tää on mun 3. kone. Viime kesänä käytiin ensimmäiset kerrat ja toivon hartaasti, että tämä on viimeinen kone, jossa en cosplaya. Okei, no tunnen niin. itseni niin tylsäksi, että seuraava kerran täytyy olla joku kossi päällä. Joo, no niin. En erotukaan niin paljon sitten enää, kun nyt iän puolesta erottuu. Joo. Mutta mukavaa. Ehkä suurempia elämyksiä on, kun Kaoru Morin mangat löysin. Ne on siis semmosia, hän on niin taitava piirtäjä. Ne on aina semmoisia, että niitä pitää aina välillä selailla ja ihmetellä, että niitä joku osaa. Joo. Et se on ihan, hän on jo niin loistava piirtäjä, niin sinänsä se ei ole enää väliä, onko se mikä manga tai anime tai mitä tahansa, vaan hän on niin taistava. Se on kyllä elämys yksi suurimpia. Ja sitten olen vannoutunut One Piece-fani ja se on kyllä semmoista, oh yeah. Sitä katsotaan yhdessä tytön kanssa ja se on aivan tosi hyvä sarja. Mä olen Markus, internetissä tunnetaan nimimerkillä Kuso. Olen 18-vuotias opiskelija ja katson japanilaisia filmejä. Mä en ole laskenut ihan tarkkaan, mä en ole ihan varma missä kohtaa mä aloitin. Mä arvioin, että se on 4 vuotta tai 3 vuotta. Manga-sarjoista saa jotain tosi loistavia ideoita, positiivisia elämänideoita tai sellaista, sellaista energiaa jaksaa tehdä asioita. Sellainen inspiraatio lähteä vaikka ulos joskus, eikä istua vaan kotona koko ajan, tai inspiraatio tehdä jotain järkevää välillä. Mä oon jotenkin kasvanut siihen kiinni, että ihan pienestä pitää mulle on tunnettu paljon animea ja manga on tullut joka tuutista.